Julkaistu 12.3.1444 eläkkeellä oleva nainen sai kokea elämänsä yllätyksen aamuohjelmassa. Ensijärkytys muuttui lopulta iloksi. Britanniassa vietettiin äitienpäivää viime sunnuntaina. Aamuohjelma This Morning päätti järjestää juhlapäivän kunniaksi yllätyksen eläkkeellä olevalle Jill Huttonille, jonka kaikki lapset asuvat ulkomailla. Perjantaisessa jaksossa esitetty yllätys oli niin suuri, että Hutton näytti hetken järkyttyneeltä, Team Mirror uutisoi. Hutton oli pahaa aavistamattomana katsomassa televisiota kumppaninsa kanssa, kun aamuohjelman juontaja Alison Hammond ryntää olohuoneeseen suklaiden, kukkien ja kameraryhmän kera. Hammondin mukana on TV-kokki Ainsley Harriott, joka ryhtyy kokkaamaan Huttonin keittiössä. Katsojat kiinnittivät huomiota Huttonin reaktioon, joka vaikutti kielivän yllätyksen kauhusta ilon sijaan. Tätä osiota on kiusallista katsoa. Tämä nainen näyttää olevan niin ymmällään siitä, kun Alison ja se kokki paukkasivat hänen talonsa. Ei ollenkaan sopivaa, eräs katsoja kritisoi, mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy olen vähän huolissani siitä, että This Morning on juuri saanut Jill Raukan kuolemaan järkytyksestä. Pystyykö hän kestämään Ainsley Harriettin ja Alison Hammondin, toinen katsoja ihmetteli, olisi ollut parempi, jos hänen lapsensa olisivat todella nähneet vaivaa ollakseen hänen luonaan. Alison ja Ainsley ovat hiton pelottavia, kolmas kirjoitti, Daily Mailin mukaan Huttonin ensisokki muuttui pian iloksi. Kaiken huipuksi luvassa on vielä yksi yllätys, kun hänen hollytyttärensä tuleekin tapaamaan äitiään Ranskasta asti. Tytär piilotteli puutarhassa ennen kuin on hänen vuoronsa astua esiin, mietin, voisinko jäädä brunssille, Holly kysyi astuessaan ruokailuhuoneeseen, hän on uskomaton, vahva, aina kannustaa meitä ja tukee meitä. Hän on yksinkertaisesti mahtava, tytär hehkutti äitiään. Myös katsojat innostuivat Huttonin puolesta, oh my god, Jillin tytär oli siellä yllättämässä hänet. Eräs katsoja iloitsi, en pysty rakastan Jillia antakaa minun antaa hänelle Hali. Toinen kirjoitti, Ina Kauppinen luitko jo nämä, ISN etusivulle, näitä luetaan, näitä luetaan.